Hei, kattokaa, siinä on Chao ilmaisen valeasu. Mikä? Mikä? Regular clothes. Kun me saatiin slide-upiidea, että Slailla on se Chao niinku valeasu, niin ne oikeesti osti S-Marketista saman vale, tai ne osti, nosti naamiaisiin jonkun saman asun, niin sitten toi on, että miltä Chao näyttää ilmaista se naamiaisasu. Aika pitkälle suunniteltu slaidu. Joo. Ja se on kova naama taas. Se oli kova naama, kaiken aikaa. Ei kova naama, kaiken aikaa. Teit sä muuten intro koskaan vai alkoiko tää? Tää alkoi suoraan. Tässä ei tirvittää. Tervetuloa viimeiseen osaan Slai 3 läpipelusta, jossa pelaamme keskeneräistä peliä. Ja häksäillä. Voit sä hakata sitä? Idiotti. Mitä? Vittu tappo melkein. Mitä nää tyypit tää oikeesti tekee? Mitäs tämä on? Tää on paskalla. Siinä on thumbnail-matsku. On thumbnail-matsku. Vittu näitä ei voi lyösi. Vittu läski. Tässä on joku naru kans. Nää on vähän off-place nää vittu. No ehkä me mennään ihan karmelitalla sitten, mutta... Mitä? Hei, mitä tää yppii? Miksi teistä sitä boardia, että voi pelaa tohtori jämmällä? Tohtori. Just sit. Tää hyppii nyt itestään taas, mutta ei se meitä estä toppumisesta. Vittu näin vaan häirittelään kolme tyyppiä, jotka jäävät toinen. Ne pelaa korttia vaan tuolla ei. Pelaa korttia, vittu se karmea tyyppi. Kato. Aika awkwardisti vaan tulee hei taas. Nää aika hauskoja, kun nää vartin mun mielestä on ihme tyyppejä, joita ei näe kyllä. Mitä nyt ne vaan lentää tässä? Ui, mä yritin... Ui vittu, mä kuolemassa. Mitä? Mikä? Onks se on joku tommo, että se tappaa toi? Mitä? Mä yrittäis enää kuolemaan. Mitä vittu? Niin. Hei, onks se Sly siin nyt? Hei, Sly on tossa kädessä nyt. Sly on muuttunut viime näkemästä. Se on ollut tossa niin kauan, että se on muuttunut vaan. se on muuttunut luurangokseen niin pitkään. Ne ei huomannut, pitkä. Mä en tiedä, että se hattuu, kun se osaa sen. Teki luusto. Paperimassasta vaan eri version Sly. Oli niin pitkä flashback. Se on se, mitä pahis on karannut vaan mäkeä, että... Vittu mikä jätkä sä. Tohtori Nigo. Oho. Tommosia sanoja saa. Tohtori N. No niin. Tohtori N. No mitä? Se vaan tönäs vittu. Hukutti. Kai se nyt tulee takaisin. Ei sitten. Kuollu. Sen enää ei se tuu. Joo, täällä joku puhuu, mutta... Onkää nyt. Kato, ei se kuollutkaan. Joo. Se vaan lähtee ihan ne. Mitä? Apua! Se vaan juoksee vituun hitaan. Nyt se tulee se. Niin se vaan lähtee meen! Voi vittu. Fuck this shit, nyt se tuli out. Joo. Fuck this shit, I'm out. Joo. Ei se päästä edes laitamaan. Mitä? Mitä se tapahtuu? Helvettiä. Okei, vaikuttaa siltä, että olemme jäätyneet aika paradoksiin. Ne emme tulla uudestaan. Karmeitakin tuli takaisin, seuraavana päivänä sai etsintäluvan. Mä oon ihan varma, että se kun toi poistuu kamerasta toi vitu tää vene, niin Karmeita tuli tippu tonne veteen ja kuoli niin tossa nurkan takana. No ei se haittaa, me voidaan tästä. Joo, mä ajattelin, että ei se päässyt edes laittaa. No. Aha. No, se ei sit paljon. Tää voi olla, että tässä pitää vähän kikkailla tässä levelissä. Buru vaan yksin kalastamassa. Toi tyyli äsken kyllä kusi pahasti. Kalamies. Karmelitta kuoli. Sinä on kaikki. Eikä siinä vielä kaikki! Idiotti näkyy, mitä vittua? Wow! Wow, se on kyllä laivaa! Kuoli, noniin. Mihin tässä pitää mennä, kun tässä ei oo tätä... Ei voi painaa analogisaa vasta, niin ei näe mihin suuntaan pitää mennä. Oi Julli. Se on tuo veneen luo. Nää aallot niinku menee vittu naaman läpi. Aika alhaalla. Melkein! Oli vähän tommonen wow! Ei saata. Ai niin, tässä tulee saatana. Niin, missä ne muuten? No se laivan takaa. Voi vittu. No, en mä kyllä siitä aikaan ottanut. Vittu kuolee näin. Ei se niinku siellä, mut siellä. No, oi mitä vittu, tappo melkein saatana. No niin. Hajoo. Mitä, nää jotain mustia yhtäkkiä nää tyypit. Kärventi vähän kärventi tuossa sähkössä. Kärventi kun se ei pois. Kyllä tuo sitten kun on holvitehtävä, niin vetääkö sen mörillä? Siinä on holvissa, ei voi pelaa kyllä muuta kuin slailla. Mörisuvun holvi. Vittu täällä on vaan pizza ja purilainen. Mörisuvun holvi. Mikä on mörin suvun nimi?
Myri. Se on vaan myri. Noniin. Niin, katsotaan nyt. Jos tää nyt meni seuraavaan keikkaan. Wow! Wow. Oh, ja guru räjähti. Guru kuoli. Ja guru uura sitten. Guru kuoli ihan oikeesti, se on kadonnut. Guru räjähti itteensä. Se vaan kuoli. It's okay, guru. Uuraset itsesi yhteisen hyvän puolesta. Keppi lensi vaan itästä ja guru räjähti. No ei sillä enää kyllä pelatakaan, että... Mitä? Dimitri siellä vilahti. Vähän sneak peek. Dimitri vilahti siellä. Mitä? Mitä? Dimitri vähän antti sneak peekkiä, mutta se heitti tänne takaisin tänne. Okay, Dimitri vaan heitti meidät takaisin. Mitä? Vittu. Voiko näitä skippaa? Voi. Älä heitä. Sillä Sly kans. Älä heitä menu. Sly ja Dimitri no, vilahti. Niin. Tomma rupesi toimimaan. Mitä helvettiä? Minkä takia se... Miksi fokus on täällä? Tää ei saadu mitään! Voi ei, vittua... Sä et varmaan kameraa tässä. On niin helvetin mielenkiintoinen poju. Niin. Saatana nyt. Pitää itse laittaa vähän kamerakuvakulmakkoa, ei muuten tuu mistään mitään. No ei enää kyllä paljon. Sai ja... Dimitri juhla. Dimitri vaan polttaa tossa ja sillä on nyt... Hukutti itsessä. Itse murha. Kato kun se kimaltaa niinku nyylä konsona. Tai jotain. Ja oktaavi. Glitteri. Mitä mä? Se vaan freestyle siellä vittu. Niin seiso vaan käsi. Röyki suussa vaan liukuu siellä. Voi vittu. Aika kasvaali uinti saa. Seiso vaan saa. Kato tätä slaa ja sitten se hyppää vaan. Kato tätä slaa. Olin pudas uiva. Ja sitten vaan. Uskotko, että aika hieno toi Dimitri Heltmaari tossa. Vittu mä en jaksa tätä. Mä ihmekä tiesi, että tää kopla uimari. Kato. No damage rule. Vähän lotinaa kuuluu, ei paljon muuta. Kädet vastaan. Kädet vastaan. Ja sun pääs... vastaan. Yriotin näköinen. Tyhmä jätkä. Hän on vähän huonosti tossa, että hän on unohtanut pääsi sinne kuplaan ulkopuolelle. Se on suoja. Ei pysty hengittämään. Ai mä edes... Mitä tossa oikein tapahtuu? Mä en otais... Tää on vähän tolleen, ui vittu! Minä en ajatellut tätä loppuun. Ei nyt ihan... Tää on vähän helpompi kuin Funeral-versiossa tää, kun voi vaan spämmiä. Ja... Paitsi kun tolle on health-baari, niin se ei kuole koskaan. No ei tässä oo parilla muullakin bossilla ollut ilman health-baaria, kyllä nekin on kuollu. Mitä?! Siis mä ajattelin, että onko toi Insta kuolema sillä, jos on, niin mä en tiennyt tota. En ole ikinä ollut niin huono, että olisi joutunut imeytymään. Mä hävin vaikka tässä... Vai olla ekalla pelikerralla, mutta en muista. Joo, ei tarvitse tulla kyllä lesolle millään slaitailla. Hei, nyt tuli tää hardcore. Okei, nyt se vetää nuo esiin tosta. No ei paljon tästä tarvinnut liikkua, enkä mä... No mitä? Wow. Rauhoitu tykkiäskaa tyyppi. En mä näistä kuole kuitenkaan nyt, ei edessä mitään. Tää vaan näyttää siltä, että sä heitä tulee tikuilla tota. Bloonsteiden. Kato. Mitä? Kyllä shot. Mitä? Se vaan... Mitä? Mitä? Se vaan aivan tuo villaa siellä. Ja toi vaan kasuaalisti röökäytyä edelleen. Jäikö sä tää tänne? No jäi. Ei, minä lähden. Tää on vähän tää beta-versio. Puoliksi T-pose. Siellä se on vaan... Hän polttaa tupakkia. Niin mites tässä? Vittu, minkä näköinen saatana. Voi vittu. On se hyvä, että mä voin polttaa tällä vedellä. On se kaa. Onneksi ostin sitä vedenalaista tupakkaa. Vedenalaista tupakkaa. Vittu, merenalaista. Häippä suosta. Vittu, muun valkkas takas. Meidän B pitää mennä. Vittu, se vaan häippäsi. Ja täällä taas... No niin, nyt se pullo. Taas jatkuu näin. Moi. Ei taas. Ketju polttaa ja iskee jälkeen. Vittu kun se niin kuin vielä vanhempi se nude-versio, karokuva. Sitten oli hyvä! Mitä sä oikein hiljattaa mun tytöystä vaan näin? Mitäs täällä tapahtuu? Mitäs täällä tapahtuu? Laivaan niin vähän. Vittu pää vaan seuraa! Tää on vähän awkwardia kameraa. Ois se hauskempi, jos tais se vanhempi se vittu speedo-versio. Minne toi menee? Minne se menee? Sano, että se menee tosta läpi. Kyllä se... Kiva kun skippaan nyt. Löydään kellot ja tadaa. Aha. Hei siellä, paina kun kuampuu. Fly. Eiku niin meillä free kamera pois. Free kamera päällä, niin no. Nyt se varmasti voit ottaa joku ihan toisen hahmo. Niin mä voin ottaa vaikka...
Tadaa! Nyt lähtee! Nyt mentiin! Rallireissi! Oi vittu! Möri idiootti! Möri! Möri! Se on taas jäässä, eikö siis järvessä. Kato. Se on taas jäässä. Sinne vittu hukkuu. Hups. Hyvä toi rekisteri. Tää on outo missio, kun tässä voi pelaa niinku ihan kaikilla jossain lentokoneella kanssa. Oo. Oh. Vittu. Se ei vaan räjähtyy vaan, se on hitboxi. Se tait sen vaan räjähtää siin. No mä voin ottaa tosta. Murray. Tulkaa vaan, mä estän. Skeittaa. Vittu säätänä. Murray skeittaa. Hyvä Murray. Sillä on vaan yksi niinku, sillä on vaan... Sillä on vaan vittu rullaluistimus. Yhdellä jalalla vaan menee. Vittu. Vittu hullu, yhdellä jalalla vaan säätänä. Kato. Ooo. Vittu enää tämän. Aikamoinen frontside rolli. Mä veikkaan, että ei siis... Kuole. Hei. Saatana immuunit. Tulkaa takaisin, saatana tosipa. No, no immuunit imulle, eli no immuunit. Hauskat näköistä. Tulkaa takaisin, sekin autot. Tää on se toinen sellainen ending. Möristä ei tullutkaan rallikuski, vaan Bentleystä kato nyt. Bentley vittu ajaa kilpaa ralli, niinku radio-ohjattavien kanssa. Mä voitan tän. Ota se Penelope auto, sitten kerää kaikki nuo jutut. Sitten kun se ramppi aukeaa, niin sitten lennä siitä jollain toisella hahmolla, niin katso, että aktivoituuko se kutskeni ja se lentää tyyli Bentleylle sillä itse. Voi vittu. Okei, se voisi tästä. Bentley pölli tässä sen tykin, niin nyt pitää vaan tämmöistä juttu pärjää. Saatana kusipää Bentley. Ei kai haittaa, että otan tämän tykin. Voi vittu. Saatana Bentley. Jos haittaa, haittaa. Vittu mä oon paska tässä. Voi vittu saatana. No ei, ei. Toi. No johon kyllä tähän varsin aika paskaa, kun ei tähän versiolle pitää hauskaa pistää. Niin, jos vaihtaa nyt. Jos vaihtaa se just siinä ennen kuin se osuu siihen. Niin, sit se vaan vittu räjähtää. No, no niin. No niin, Möri vähän lentää vittu. Hei! Tadaa! Hänellä! Hänellä! Kukkula kuningas saa. Hän on kuningas! Meri viitaa ja pantelit. Se on siellä pokaalin päällä. Hei, kädet yhteen, hei. Sitten seuraava slain lentokoneella. Vittu Meri, älä ne vittu duuttu. Vittu slain lentokoneella. Seuraava verran slain lentokoneella. Vittu 9-11 saatana. Cooperin kopletekin. Siin se lentää. Kuka nyt tekee? Panna kun... Vittu tyhmän näkös, saatana. Ui vittu, kuka sä taas nyt vielä kuule pandakukulla, tai gurulla, kun se on sen verran äijä. Pandakukku on äijämpi. Okei, mennään pandakukulla. Vittu pandakukku. Kuollu. Störmäs siihen mahaan. Pelastautu. Niin oli. Mitä hirveä ruukaa. Mitäs Penelope itte? Penelope itte. Kyllä. Aika vittu mestarillinen. Hyvin teet, Penelope, käytit päätäsi kaikki kurkeen. Hei, Sly, onneksi hoiti homman kuule, että. Niin onneksi Sly hoiti. Kamera on taas niinku vittu hyvä kuvakulma tähän. Lähteekö ne lentoa sieltä maasta sitten? Eiks ne oo siellä jossa? Vai missä? Se pitäis lähteä tästä josta. Se vaan nousee tosta nyt. Okei, missä sä nyt? Missä sä oot? Missä mä oon? No niin, 14 pankkikorttia. No aina nää, nää on kyllä aina nää vitu pankkikortit. Niin, se on, se on aika hyvä kun tässä. Vaikka ne on taistelussa lain perinnöistä niinku kaukaisella saarella, niin kyllä sitä aika varastaa noita pankkikortteja vielä. Boss intro. Nyt mentiin kuule. Mitä pandeijat kaikki. No niin. Iso kova naama, joo. Bentley, minä hoidan Bentley tämän homman. Laita pohjaa. Oi vittu. Ei ois kannattu. Nukutaan se. Nukutaan. Tuntuu, et se ei ihan onnistu. Täällä taas. Tää on kyllä vitu hyvä, että pystyy tappaa vitu. Oh, mitä vittu? Mä hämmennyt kieltä. Juusto. Juusto. Se on juusto, se kattaa luustoa sana. Kuole. Tämä on ohi. Ämmä. Vitu näemme, tämä on ohi. No niin.
Se vetää backflip. Vitu hullu. Oli tärkeä. Kiapa. Stunttimä. Stuntti seis. Ai tässä ei tuukkaan mitään kuskia. Voidaan hahmoa sitten, kun sä pääsit sinne, voidaan myriksi tai jonkin. Myri on. Sinä et tiedä mitään minun isästä, niin kuin en minäkään. Se on ihan Mörin holvi, Mörin suvun holvi niin siis. Mä oon Möri. Ei tässä näytä kyllä mitään tapahtuvaa oikein. Mörin suvun. Aina mitä tapahtuu, Möri tippuu. Möri varri. Se putoaa tosta kyllä, että ei se mitään. Onko se vitu? Trakka. Äsken jos täällä ei näy. Ei. Häippas kuona. Se lähti jo sinne holville. Tavataan siellä. Missä, mitä nyt tapahtuu? No laita se default-kamera saatana. No niin. No, niin, siellä ne lähettää niitä. No niin, ja tässä ne muuta jotta. Sitten kun nää lentää, niin... En tiedä lentääkö samalla voimalla enää, mutta... Pondokin ampu itsensä! Ah, no ei sit. Tehäs uudestaan. Miks tää on niinku pelottava kolmona? Se vaan ilmestyy tohon, no ei. No niin, siihen sitten. Hei! Kaksi! Mitä tää vaan pyörii tässä? Mä en voi ohjaa. Heislai, olen klooni. Heislai, minä olen isäsi. Heislai, olen isäsi. Isäsi tulevaisuudesta. Eikö tulevaisuudesta menneisyydestä? Isäsi menneisyydestä. Näin näkyjä. Slai... Nähtävästi mitään ei tapahdu. No niin, se on kerrottu. Mut sitten... Muista vetää Mörillä holvi, kun se on Mörin suvun holvi. Mörin suvun, no joo. Muista vetää. Sehän se on. Joo. Taas on kyllä niin vitun. Hyvät kamerat tässä. No niin. Siinä ne on. Glad you boys are impressed. Nyt Pentti vaan lähti. Haistakaa vittu. Haistakaa vittu. Minä olen kateellinen. Pelaan tässä mielikuvitus golfi. Ja Möri vaan ihailee siinä muskeleita. Oha, Möri oi oi. Mörikin oli melkein lähdössä. Vittu mikä. Möri on. Minä tulen mukaan. Se hyppäs on vittu ohi. Joo, en tahda. Voisi taas vaihtaa hahmo. Ei. Ei. Joo, Mörin holvi! Mörin holvi! Möri ei päässyt Mörin holvi on nyt historia. Tässä levelissä ei Möri ole holvi. Paikkoja. Mitä helvetin piuhoja siellä? Putket. Ajanko tämä Slain isä? Karmelita isä mennessä sanoo. Karmelita isä? Karmelita. Sanotaan Karmelita isä. Vittu tää on iso. Pääsenkö mä pois täältä? No ei se nyt niin iso olekaan. Täältä katsotaan. Slain ja Karmelita. Tää pilas nyt illuus. Sitä vetää ympäri tolleen. Hei mä luulen, että tää on paljon iso. Hei poika, lopasti museo. Mikä? Mikä toi kuva on? Slai isästä kuva tässä, että... Sorsioiden Venetsia, ja se on jättänyt keppinsä siihen, Slai se on sui... Mutta Slailla on se isän keppi, miten tämä on mahdollista? Mitä? Ja kato, mikä näytön se on sitä. Wow. World. Onko tämä easter egg, että Slain isä onkin elossa ja sanoo hei maailmalle, jotka tulivat häntä etsimään? Hän on tietokoneen sisällä, se on tuon laptopin sisällä. Hän on muuttanut itse tietokoneohjelmaksi ja sitten Slai sanoo hyvää työtä isä, niin tietokone sanoo voi kiitos poika. Thank you. Laseri. Voi. Megasana, tietenkin. Mikä Megasana? Nää ei paljon mitään. Eipä ollut mitään, eikä siinä muuta. Tämä on sisäkampi, täällä ei vittu mitään. Ei ollut parkkoa Epic Challengea nyt, tää oli vähän tämmöinen. Holvikin on vain yksi iso kaivo ja siellä on. Häh? Mitä? Ei nähtävästi sitten oikein onnistunut, kun mä tein kontiolain. Okei. Aanko no? Lähet vaan haaneen. Voiks mä lähteä tuolla vitu vaunulla vaan tästä? Aijalulle. Ei pysty. Kenttiööri, tappuvatko Bentley ja Möri itsensä, kun Slailla kesti liian pitkä? Ei mihin he lähti? Tuuta Peterin kanssa. Vittu en osu. Mä oltiin vessassa ja tulee. Olemme vessassa. Samaan aikaan. Mä tapaan itse. Tuolla Cooperin vessa tuolla ja. Cooperin vessa. Kuulossa tutuutta. Mitä? Minä en ainakaan tunnista. Jaha. Möri Bones. Ei kun hetkinen, tää on se oikee tehtävä. Oikeesti tuon tehtävän aikana Mörin täytyy mennä pallohypylä. Niin joo, tää on niin joo. Sillä ei ollut mitään tekemistä. Tää oli tää näin kuule, tää challenge. Oho. Niin. Joo, ei tää se on oikee. Oi vittu, missä tää heti. Tää kyllä niin random. Tohtori M on piilottanut. Ei varmaan ainoa versio, missä on tietopaikalla joka paikassa, kun tästä näistä. M on piilottanut lempikeksissä. Tuonne vitu huipulle Möri hän. Tää Mörin virallinen tehtävä pomppi ton. Mörin viraalit. Instagram haaste. Mörin. Instagram haaste. Missä on
No niin, Volt Bravel, no niin se. No niin, edes missä on, missä on ykkönen. Mennään te kutsukin. Game Theory, lahjoittiko Rajaan spermaansa tohtori Mälle, jotta hän voisi tehdä nuo tigrihybridit? Mitä? No varmasti, juu. Varmasti, näin. Ja Octavio lähetti äänihuulensa niille. Octavio lahjoittaa äänihuulensa. Tuo on hirveä gangbangi, rauhoittukaa tyyppi. Ennen kuin mun pitää ottaa... Kato, just näin se ilmaan. Instagram-fani tuli vähän. Näin se virallinen haaste. Möri on virallinen Instagram. Eikö Möri ei tehnyt sitä haastetta, niin se fanit suunnittelee. Sä et tehnyt meidän haastet. Ihan hyvä tota, hyvä niinku versio. Möri ei tehnyt virallinen haastetta. Tää on paras laiduppi se on. Möri ei tehnyt virallinen haastetta Instagramista fanittaa. Tää on niinku visualisointi siitä, mitä internetissä oikeesti tapahtuu. Kato siellä se velkuri oli kaikin aikaa. No niin, tuleeko nämä taisivat olla kolme viimeistä. Tulee tohtori Riemi silleen uje. Eikö? Niin siis jos tulee, se on vähän kattelenut, tässä on ollut vähän aikaa, että... Pystyisi pelaa tohtori Riemmälle. Voinko mä vaihtaa vaan tota tähän tota... Sly Cooper! Miksi sä tapoit isäni? Eiku etän sä sitä tapoitkaan. No, kato, Möri tuli vaan. Make some love tonight. Oi vittu. Tää täysin pitäisi olla Bentley. Täysin glitsa. Kippa nyt tää, ei tää... Ei tässä tapahdu mitään, skippa nyt. Noni. Noni, tässä on ja se vaan itse Möri munaa. Oi, se Möri vaan saman tien raiskassa, ei niinku kysymystäkään. ei kysymystäkään. No ei, Möri on hyvä. Mitä? Näinkö kahtina Möriä? Mitä nää oikein tanssii tässä? Kato nytte. Siis musta tuntuu, että Möri vähän kattelee. Vittu. Onks tää se thumbnail? Kaulailu on just oikea sen. Tää on tää thumbnail-setti nyt tässä. Möri try gangbangää. Tunnetko ja rakkaan tohtori M ja Möri fanfiction? Niin siis tohtori M, Möri ja Möri. Tunnetko kämmeneni kasvoilla? Eiks tässä ollut se joku glitsi? Ja se viraali glitsi, jonka on löytänyt kutikuja. Viraali glitsi, jota mä en onnistu tekemään. No mitä nyt tapahtuu? Ne norsut tuli. Ne raiskaa. Rauhoittukaa! Antakaa minun olla rauhassa. Ai saatana. Tunnetkö jo raskauden? Vai? Tuli raskauden. Tuli tota... lapsia. Tuli aika viraali. Sanot, sä silleen niinku... Miten mä selviin tästä? Tosi romanttis. Tunnetko jo raskauden? Kun finaaliversio. Tosi romanttis setti, hei. Tartunta kamera, jotta voit hoitaa roistot. Tartunta kamera. Voi vittu, mä aina unohdan kuinka läski tää tartunta kamera on tässä. Mä en läski. Bentleyllä ja Myrillä omat kloonit itestä. Bentleyllä on vaan se on vaan oma pää. Niin Möriillä on ihan kokonaan kloonit. Kyllä se täytyy, Bentley on aika itsekäs äijä. Se tekee kopteri, jossa se oma pää. Sitten tekee tartunta kamera, jossa se oma pää. Voi vittu, ne tuli lisää. Paikkaa, mennä. Nyt tulee viraali. Tää on vielä helpompi tästä tyyliin kuin sinne. Ja nyt se neljäs pitäisi olla tarpeeksi. Yeah. Mitä ne teki? Apua! En kuule mitään! Nyt on silleen. Päivittä minut. Frenä. Tää on se ilme. Voi vittu. Onko se ees täällä? No. Nähtävästi. Vitsi, aika kriipit ilmesty vaan. Tohtori M tuli. Vitusti. Tuu tänne. No. Wow. Mä kuolen kyllä sitten. Kiva, kun tää vittu vesipallo. Hevon paskaa noi vesipallot oikeesti. Mene nyt. No, mitä nyt tapahtuu? No, se meni siinä. Olet heittänyt isäsi, jonka minä tunsin myös. Tunsitko sinä isäni, koska mä äkkiä ne vesipalloa. Yhtä heikko kuin veljes. Vittu kun Raivon nostaa sun siellä. Vittu se menee helvetisti elämään parista liskusta. tää on Möri Cooperin kosto. Möri Cooperin. No mitä se nyt seisoo vaan siellä normaalilla menolla? Se hukkas sut.
Se on jo kuollut tässä vasta niinku toista tämmöstä vempainta tuhota. Murray Cooperin kosto, no niin, let's fight. No niin, Murray Cooper kosto sille. Mitä, se on ihan kuollut. Miksi sillä on kuin kaks noit vitu piikkeinä? Onko se aina lähtenyt? Siis sillä lähtee ne siinä kohtaa, kun vaihdetaan karmeliittaa, mut... Ai ja. No. Se vaihdetaan tyhmät. Hmm. Moi. No niin, Murray pelastaa, Murray uhrautuu karmeliittaa vuoksi. Musta tuntuu, että se ihan toimisi. Heidän välillä on todellista rakkautta, tulette näkemään. Oh, mitä? Sakkele, Murray. Tämä oli aika hyvä twist. Minä kiihän ihan Murray Cooperin. No kai mä voin sen tää vaihtaa slaihin takaisin jätä yhtäkkiä. Aha. Mut se on oikeasti sittenkin Murray. No. Huijasin. Eikö mitään tapahdu? Huijasin, se on slaihin. Oh. Oh. Ei, kyllä se on Murray oikeesti. Moi! Tää on vieläkin täällä vaan tälleen. Mä en puhu sulle. Tämä ihan menee niin kuin ne suunnittelee. Tämä oli niin ees! Kata! Voi ei, Sly on kuollut tässä ja nyt kuule. Hei, mitä vittu? Ei se tässä kuule normaalisti. Oi, mitä vittu? Hengissä taas! Ja muisti palautu. Ei vaihan nyt Murrayä hakkaa toi Murray. Ei minulla ollutkaan mitään muista. Sitten se on Murray ja Sly siinä lopussa. Murray ja Sly seikkailee. Ei mitään, ei tää voi kuolla. Viimeisessä sotissa. Nyt yhtäkkiä nää viekin ihan vitusti. Vitu vähän helppiin. Mitähän se vaan kaatuu. Oot sä aika kömpelö tässä fightissa. Ai! Imi on otti itseltä tää suihin vaan. Se oli viimeinen asia, mitä olis tehty. Viimeinen asia, mitä hän teki. Nyt se vaan menee näitä yksistä keskistä. Viimeinen! Karmeliita on vähän sekasi. Otti itseltä suihin vaan. Karmeliita meni tänne. Ai ei vittu! Antikliimaattisin loppupelileikin. Vittu hyväksyn häviöni, now let me suck myself. Sly vaan on täällä alhaalla hengäilee. Sly on vähän väärin, Sly. Se oli kiekka suoriset. Tai se oli sit... Ei tässä oo mitte. Kai tämä seikkailu oli sitten. Tämä seikkailu oli sitten tässä. Mitäs vielä? Tämä oli tässä. Katot kaikki vaarahuoneet ja extra contentit, mitä tästä pelistä löytyy. Vähän lopuvalla, kun katsoo, onko täällä extra videoita. Ja no ei täällä yhtään mitään. Pystyykö sä mitään muita multiplayereita yksivät? Pohjikset eivät voi kato olla kaukaa. Hei, semmonen vievi jotain muuten. No niin, missä sitä sijaitsee? Missä sitä sijaitsee? No tämähän on jo oma myöppis. Aika ninjaliikkää tyyppi. Mitä? Sairaan nopea. Oi vitun laivat. Joo. Täällä on hukkunut Sly hengailee täällä. Kaikki alla vaan hukkuu täällä. Käännissä. Tää loppu nyt.